Uutisraportti. Lieksa näyttää tietä tulevaisuuden joustavassa elämässä. Vuonna 2045 Lieksassa asuva 45-vuotias Arttu edustaa uuden aikakauden työelämää ja elämäntapaa Suomessa. Alun perin varastotyöntekijänä aloittanut Arttu on vuosien varrella sopeutunut monenlaisiin työtehtäviin, tehden pätkä- ja kausitöitä eri aloilla, mukaan lukien rakentamisessa, maataloudessa ja teknologiasektorilla. Perustulo, joka otettiin käyttöön Suomessa vuonna 2030, on tarjonnut Artulle ja hänen perheelleen taloudellista vakautta, mahdollistanut perhe-elämän ja työn joustavan yhdistämisen sekä rohkaissut kokeilemaan erilaisia töitä ilman jatkuvaa taloudellista painetta. Artun mukaan tekoäly on vaikuttanut työelämään positiivisesti, tehden siitä rennompaa ja ihmisläheisempää. Hän arvostaa erityisesti käsityötaitoja ja pyrkii välittämään näitä taitoja myös lapselleen. Lieksa on onnistunut luomaan itsestään vetovoimaisen kaupungin, jossa pienyritykset ja yhteisöllisyys kukoistavat. Vaikka kaupungin talouskasvu ei ole jatkuvaa, elämäntapa ja yhteisöllisyys houkuttelevat sinne uusia asukkaita. Arttu itse toimii kaupungin mainoskasvona, houkutellen juuri hänen kaltaisiaan perheitä ja pienyrittäjiä paikkakunnalle. Vastakohtana Artun tarinalle on hänen serkkunsa Maijan tilanne Helsingissä. Hyvin koulutettu Maija joutui sairauden vuoksi jäämään pois hyväpalkkaisesta työstään ja elää nyt perustulon varassa, köyhyysrajan tuntumassa. Maija kokee suurkaupungin kustannukset ja heikomman tukiverkoston haastaviksi. Arttu onkin aktiivisesti kannustanut Maijaa muuttamaan Lieksaan, jossa elämä olisi taloudellisesti kevyempää ja sosiaalinen verkosto vahvempi. Lieksan esimerkki osoittaa, miten perustulo ja joustava työelämä voivat yhdistää taloudellisen vakauden ja hyvinvoinnin, tarjoten samalla mallia muille suomalaisille kaupungeille.